Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tämä on osa toinen Minecraft Let's Playtä. Ja nyt tässä videossa, kuten huomaatte, niin mulla ei ole facecamia. Ja se johtuu siitä, että oli jotain pieniä teknisiä ongelmia OBSn kanssa. Niin en saanut facecamia toimimaan. Mutta katsotaan, toivottavasti saadaan korjattua asia ensi videoon. Mulla on niin tiukka aikataulu, jossa mä haluan nämä videot saada tehtyä. Niin nyt sitten ajattelin tehdä ilman facecamia suoraan. Mutta tosiaan, tässä videossa nyt olisi tarkoitus lähteä etsimään sitä paikkaa, mikä me viimeksi löydettiin. Tuolta sitä koloa. Siellä on vissiin Trial Chamberi tai joku muu vastaava ottaa siinä kolossa. Joten lähdetään tutkimaan se. Viimeksi me sitä löydetty, me oltiin aivan hukassa, koska mä en osaa suunnistaa ollenkaan. Mutta ei se mitään. Nyt lähdetään tänne päin. Kun jossain tässä aika lähellä se on. Sen mä niinku muistan. Nyt ei koko jaksoa käytetä sen etsimiseen, vaan voitaisiin sitten lähteä seikkailemaan tonne muualle, jos nyt ei sitä kohta löydetä. Joo, en tiedä. Ihan sama on, että se olla nyt. Katsotaan jossain myöhemmin sitten sitä. Lähdetään vaikka tästä nyt tänne päin seikkailemaan. Paitsi että voitaisiin kyllä lähteä ehkä maan alle jonkunnäköinen luola etsimään ja lähteä sinne kaivamaan vähän se ironia ja muuta. Jos löytäisi jotain kivaa materiaalia sieltä, en tiedä. Ja lähdetään tänne päin takaisin itse asiassa kotiin nopeasti. Tai tuohon meidän baseille. Tuossa on lisää lammasta, mutta ei tarvita sitä. Onpa pitkä koivupuu. Tämä on tosi siistiä, kun tässä puista tippuu nuo lehet. Tässä fancy grafiikeillä. Mutta joo. Lähdetään. Lähdetään tutkimaan. Olisiko täällä joku luola tässä lähellä, mihin voitaisiin mennä? Okei, tuossa on toi Creeperin räjähdyskohta. Mikä viime jaksossa siinä räjähti se Creeperi. Lähdetään tänne päin. Mä en nyt ehkä haluaisi tuohon ihan talonkaan kohdalle tehdä. Tää on se, mistä me tultiin aluksi. No lähdetään tästä itse asiassa alaspäin. Mennään tonne nyt. Tää on se, mistä me tultiin silloin tosiaan, kun me aloitettiin tää sarja. Siinä ensimmäisessä jaksossa, niin tuoltahan me tultiin ohi tänne. Ja oli sille, että nyt ei mennä, mutta nyt kun meillä on vähän soihtuja ja muutenkin on armorit ja nämä, niin voidaan lähteä tänne tutkailemaan. Otetaan tästä päästä alas. Joo. Okei, tää oli vähän isompi paikka. Täällä on heti pari kaveria ottamassa meitä vastaan. Pistetään ne siitä nippuun. Lähdetään katsomaan, mitä täältä löytyy. Ai niin, nää kannattaa laittaa sitä aina oikealle puolelle nämä soihdut seinään, niin te tiedätte aina, että missä te olette jo käynyt, niin te pystytte paremmin löytämään sitä pois, kun on niinku yhden puolella. Au. Täällähän on monta ystävää meillä. Ai. Hitsi noita skeletoneja kyllä on rasittavia. Katsotaan, meidän kilpi on vielä hyvin ehjä, joten ei haittaa sekään. Ammu. Au. Ai, mulla meni miakka rikki. Otetaan tosta. Au. Saakin näitä mobeja on täällä paljon. Tää syödä lisää, ettei kuolla heti. Olisi hyvä jakso alkoi, kun kuoltaisi ihan heti tässä. Joo. Otetaan nämä ironit tästä näin. Ja me meni hakkukirikki.
Onneksi meillä oli toinen varahakku. Saadaan muuten nyt ne kengät sit, mitkä meiltä vielä puuttuu. Ne tosiaan jäi uupumaan tuossa viime jaksossa meiltä. Muuten saatiin aika hyvin kaikki noi rauta-armorit ja tehtiin myös kilpi meille. Kilpi tosiaan tehtiin, niin saadaan suojaa siitäkin. Voi hitsi noita skeletoneja, siis noin varmaan yksi ärsyttävistä mobeista Reaperin jälkeen. Mä en vittu siedä yhtään noita. Nyt mä vielä täällä jumissa saakeli täällä veessä, niin oikein ihana. Ne painelee ihan väärin nappuloitakin, hyvä minä. Au. Voitko nyt painua roskiin saakeli? Mene roskiin siitä äijä. Miten täällä on nää hemmetisti näitä nyt? Reaperi hoitaa hyvää. No vois tapella nyt toisiaan vastaan noin saakelin skeletonit. Tuolla on joku ensantattu bobi. Mitä ihmettä? Oi vitsi! No niin, nyt lähti henki. Voi hemmetti. No niin, sehän meni tosi hienosti. Me ollaan ihan ammattilaisia tässä. Mä en ymmärrä, miten mä oon näin oikeasti surkea. Mä oon pelannut tätä varmaan, joskus, silloin kun tää tuli. Minä vuonna se nyt ikinä olikaan sieltä asti, että mä oon varmaan niinku saatana pelannut tätä kohta 20 vuotta. Ja no ei nyt ihan, mutta semmoinen 10 vuotta reilu pelannut Minecraftia ja silti kuolen mobeille. Mä en niinku käsitä, miten mä voin olla näin kädetön aina tässä hommassa. Tää on ihan naurettavaa välillä, mutta ei näille ei voi minkään. Se on osa tätä peliä, että välillä kuollaan. Katsotaan täältä meidän kamat. Onko se 5 minuuttia ennen kuin ne despawnaa, niin on aikaa kerätä ne kamppeet pois maasta lojumasta. Okei, tuolta noin kaikki. Mitä hittoa mä nyt sekoilen taas? Mä en käsitä. Miten voi olla näin oikeesti avuton? Voi hemmetti näitä mobeja ihan oikeesti. Mä en jaksa. Näitä vaan tulee täältä. Näitä vaan tulee mun kimppuun koko aika. Tuolla meidän ruokaa. Katsotaanhan nyt. Eli tohon ruoka. Tohon lisää ruokaa. Joo. Se alkoi hyvin se jakso. Kuollaan heti. No, se on hyvä laatukontenttia teille, kun mä kuolen täällä. Pitäis varmaan tehdä joku montake tosta, kun mä kuolen, niin saataisiin aika pitkä pätkä varmaan tosta tehtyä. Semmoinen 10-15 minuutin video siitä, että mä kuolen koko aika. Valastahan vähän tätä, niin ei ole ehkä hyökkää, niin ainakaan uusia ei sitten spavnaa selekään. Mä oon tosiaan ihan kädetön näitä vastaan. Mä en siis käsitä, mikä siinä on, että mä en pärjää. Joo, lähdetään kaivaan nämä ironit tästä. Paljon meillä nyt on sitä ironia. Katsotaan tämän jälkeen muutos meillä on. Meillä on 18, 19 kappaletta, 20 kappaletta ironia nyt. Joo, sillähän me saadaan sitten meille ne kengät ja rautatyökalut tehtyy sitten. Pikit ja muut. No lähdetäänpä tänne suuntaan katsoa. Täällä on jotakin. Nämä on kyllä tosi siistin näköisiä nämä. Ei hitsi. Okei, no tonne nyt ei sit vielä lähetä ehkä. Nämä on kyllä tosi siistin näköisiä nämä uudet luolat, mutta nämä on vaan entistä vaikeampia tämmöiselle noobille. Joo, helppo oli. Entistä vaikeampia vaan tämmöiselle noobille nämä luolat selvitä. Nämä on nykyään niin älyttömän isoja, mutta on nämä kyllä jonkin niin siistejä, niin kuin sanoinkin tuossa. Mutta ne menee niin kuin tosi vaikeaksi, kun ne on isoja, mutta ei hitto.
katoo. Miten näitä on näin älyttömästi? Meillä loppuu soihutkin näköjään nyt invistä, mutta meilläpä on hiiltä, niin me saadaan. Tuletko sinä nyt sieltä sitten vielä? Tulee. Noin. Laitetaan tuosta noin mukaan. Ja siellä joku skelettoni yrittää mua ampua. Noin. Kerätään nämä roput raudat. Katsotaan, tehtäisikö me lisää niitä soihtuja, niin mahdollisesti ei kuoltaisi tänne. Meillä alkaa nuo armoritkin ottaa aika paljon hittiä. Meillä ei hiiltä ollut ollenkaan invis näköjään. Otetaan tosta muutama chipale. Joo. Ehkä tässä nyt jaksossa on ehkä idean tää, että käydään täällä maan alla vähän tutkailemassa näitä luolia. Ja katsotaan, jos me löytäisiin jotain siistiä. Mahdollisesti timantti olisi kyllä kiva löytää, mutta saataan jäädä nyt haaveeksi tässä jaksossa. Lähdetään vähän tänne kauemmas, kun tuolla on noita mobeja nytten. Ei tehdä niitä soihtuja nyt niin paljon kuin saadaan. Joo. Tuossa on lisää rautaa, otetaan sitä mukaan. Tossakin on. Siis näitä on ihan kauheasti näitä mobeja, minä en käsitä. Kohta ampuu varmaan selkää. 3, 2, 1. Nyt, ei sentään. Asiat tulee hämis. Mulla alkaa näköjään miakkakin loppuun tossa. Oliko mun puuta mukana? Että saatais tehty uusi miakka. Mä ehkä kirvestä, toki sitä nyt täällä maan alla ei niinku sinänsä tarvii, mutta menetkö nyt oikeesti? Come on. Voi vittu. Come on, hei, menkää nyt oikeesti ampumasta siitä. Ensimmäinen itti tuli otettua nyrkillä siihen kaveriin, mutta ei se mitään. Laitetaan nyt tänne valaistusta, niin saadaan noi hemmettiä täältä. Noi örkkimörkit, mä en oikeesti siis, skeletonit on yksi ärsyttävimpiä mobeja. Sano senkin varmaan miljoona kertaa, mutta ei se mitään. Otetaan tästä nämä ironit ja sitten pakolliset hiilet tuolta. Ja joka jakson pitää aina kerätä hiiltä. Enemmän kuin tarpeeksi. Alright, joo. Noi on hyvä. Täältäpä löytyy lisää tavaraa. Tuossa on lepakko. Alright. Otetaan nämä raudat. Kohta meillä on oikeasti ihan mukavasti tuota rautaakin. Ei me mitään Iron Farmia tarjota, kun meillä on jo kohta niin paljon rautaa, että se riittää meille ihan loppuun asti. Mukavasti. Joo. Tuosta otetaan vielä noita raudoja. Okei. On se kyllä niin kuin. Tää Minecraft on kyllä nykyään tosi paljon päivittynyt. Ja mun kyllä harmittaa se, kun tässä mä pelaan siis Bedrock Editionia, koska tää on mun mielestä vähän parempi kuin Java. Vaikka moni sanoo, että tää on niinku Boogrogi. Mutta mun mielestä tää on parempi kuin Java. Tässä on jotenkin enemmän en mä tiedä mikä tässä on, mutta jotenkin mä oon vaan jäänyt niinku enemmän pelaan tätä mieluummin. Javaa on tosi vähän pelannut ikinä oikeastaan. Mutta niin tosiaan tässä on RTX-ominaisuus oli, mutta se
Mojangi ei jatkanut sitä enää. Se lopetettiin sen kehittäminen ja nyt sitä ei pysty ollenkaan käyttämään, että se on niin pelistä käytännössä otettu pois. En tiedä, tuleeko niin joskus tulevaisuudessa sitten, että jatkaako ne sitä, mutta kun se oli vaan semmoinen, että siinä oli se ongelma, että se ei niin kuin, ja sitä ei sanonut monelle niin kuin alustalle, joten se sitten diskontinuettiin, lopetettiin sen päivittäminen, koska niin, sitten ruvettiin Vibrant Visuals tuli tähän peliin uutena ominaisuutena, katsotaan saadaanko me vaihdettu se pelissä. Tosiaan Vibrant Visuals tuli uutena ominaisuutena tänne peliin. Eli se on tämän näköinen, ja tämä on tosiaan niin kuin monelle eri alustalle sopii, ja on paljon niin kuin yhteensopivampi just monen eri alustan kanssa. Ja kyllä tämä tuo tunnelmaa tähän peliin enempi. Vähän niin kuin shadereja pelaisi, mutta on ihan liian tumma, ainakin tälleen YouTube-videoissa. Niin, mä pelaan tuolla fansillä yleensä itse, koska se on paljon mukavampi käyttää tässä YouTube-hommassa. Mikäs kolo täällä on? Okei, no tonne me ei nyt lähetä, koska se menee noin syvälle. Täällä on, okei, mikäs toi blokki oli? Tää ei ole riittiä. Tuolla ei varmaan kyllä tee yhtään mitään, on aika ruman näköinen palikka. En sitten tiedä, että voiko sitä käyttää jossain rakennelmissa, mutta katsotaan. Okei, no tonne alemmas me ei nyt lähetä sen enempää. Joo, lähdetään tänne päin. Lähdetään pois täältä, koska mennään rautaa nyt sulattamaan, niin saahan tehtyä ne loput armorit. Ja sitten voitaisiin lähteä etsiä se Trial Chamberi sieltä, mikä aiemmin silloin löydettiin. Kun mä oon nyt mietitty, että minne ihmeeseen se hävisi. Mä en niin kuin yhtään tiedä, että missä päin se on. Mä en niin kuin osaa suunnistaa ollenkaan sinne. Ja okei, täällä on tommosia Örkkimörgei, Zombie, Mr. Zombie ja Skeletori. Ja nyt ei ollutkaan Skeletori siellä, vaan Creeperi ja Zombie. Eli noustahan tästä nyt ylös. Käytetään Dirtiä tuolta. Yes. Sitten mennään tässä tänne. Täältä tulee kaveri vastaan. Ja meidän koti on jossain tiellä päin. Au. Menkää nyt pois ihan oikeesti. Ette nyt ammu mua, come on. Todella rasittavaa, todella rasittavaa. Sielläkin on skeleto, niin mä en nyt jaksa noita vastaan jää taistelemaan. Jostain vaan nopeasti kotiin. Täällä on nyt kyläläiszombeja aika paljon. Jostain syystä. Endermani siellä. Olikohan se meidän koti täällä päin? Vitsi, kun mä en yhtään muista. Mä oon niin hyvä suunnistamaan. Mä pitää ottaa ne koordinaatit ylös tästä mun kämpästä, mutta no, ees mitään. Se on tossa jossain rannalla. Ei nyt herranen isä, miten voi olla oikeasti näin avuto suunnistamaan? Mä en käsitä niinku ihan oikeesti. Nyt me ollaan hukattu sitten meidän kotikin vielä kaiken lisäksi. Hyvä minä ihan oikeesti. Mä en käsitä miten on mahdollista. Oliko mulla sänky mukaan? Eipä tiedä. Ja se on siellä mun kotona. No niin, missä muuallakaan se olisi kotona toisaalta. Joo. Ei nyt ihan oikeesti. Tää ei kyllä niinku, ei tästä tuu mitään. Tää varmaan lopettaa koko tämä sarja sitten, kun tää on kyllä hyvää viihdettä teille, kun mieltä lähti minun kotia, niin enkä löyä sitä ikinä.
Mitä? Hyvää, tappakaa toisenne, kiitos. Au. Tapa itse syvää. Mulla menee niinku armorit ja shieldi jo rikki kohta tän takia, kun nää mua ammuskelee täällä. Oi voi. Käy vähän kahtumassa, löytäisikö me kotiin täältä vielä. No eipä, nyt tuli jo päiväkin, ei me tarvitse nukkumaankaan mennä. Miten ihan oikeesti ei nyt ole toellista, että me on näin niinku avuton suunnistamaan. Kyllä se vaan vissiin on. Tästä... Voi vitsi. Tästä me just tultiin äsken. Mitä? Tää ihmettä nyt ihan oikeesti, hei. Kyllä niinku... Muakin jo hävettää, että miten niinku hukassa minä pysty olemaan tässä pelissä. Aina välillä. Katsotaan, olisiko tuolla sitten? Niinku come on, herranen aika, miten voi niinku oikeesti hukata kodin ja kaikki mahdolliset niinku siltä väliltä minä vaan hukkaan aina. Mä en vaan käsitä, että mitenkä niinku oikeesti tää on mahdollista. Ei herranen aika ihan oikeasti. Varmaan joudun skippaamaan tämän mun kodin metsästyksen tässä. Ja katsotaan sitten, kun olen löytänyt kotiin, niin että otanko teidät takaisin mukaan. Okei, nyt alkaa olemaan tutun näköinen paikka. Ei tarvi hirveästi skipata. Vähän suunnistamispätkää varmaan tuosta leikataan. Eitta. Tää menee kyllä hyvin tää jakso. No niin, löydettiin kotiikin. Oikein mukava asia. Tuolla on pitkiä puita näkyy olevan tuolla kaukaisuudessa. Mut nyt me mennään kotiin, kun meillä on tuossa ovikin näkyy hienosti olevan, joten nyt tehdäänpä meille vielä toinen uuni. Tuolta. Tehdään itse asiassa parikin uunia. Meillä ei kyllä vaan näköjään hiiltä ole, mutta me saadaan tuolta puolitetaan tuohon ja tuohon uuniin nuo hiilet. Puolitetaan tonne tuo rauta ja tuo rauta määrä. Ja sitten seuraavaksi mitä me tehdään, niin me tehdään meille ne kengät. Paljon me tarvittiin kenkiin, se oli vielä 1, eli 4 tulee kenkiin. Yes. Ja sitten kun me ollaan noin kengät saatu tehtyä, niin me tehdään meille rauta noin työkalut, eli miekka, kirves ja hakku. Ja varmaan lapiokin. En mene ja tiedä, mutta katsotaan. Pistetään tosta nuo päälle. Noin. Otetaan tuolta rautaa. Katsotaan, oliko meillä tikkuja. Tehdään nyt muutama lisätikku. Tuolta miekka, kirves ja hakku. Ja riittikö meillä vielä lapion? Ei riittänyt, eli me tarvitaan vielä 1 rauta, jotta myös saadaan lapio. Noin. Ja nyt olisi kiva, jos me saataisiin enchantattua nämä meidän rautakamat. Niin me oltaisiin vähän paremmin turvassa sitten tässä alussa. Mutta katsotaan sitä sitten. Mikäs tää White Bundle? Okei, eli täällä on tommosiakin. Mä en tiedä, että noita on eri värisinä. Löytyy. Minkälaisia värejä noita sitten löytyy? Pitää tutkailla tuosta Wikipediasta varmaan. Mä oon niin amatööri, että mä katson Wikipediasta tosi paljon tietoa Minecraftista välillä. Ja niin kun, mä en oikein käsitä, että miten mä en niin vieläkään tälleen, mitä mä oon 10 vuotta reilu pelannut Minecraftia, niin en osaa siltikään niin pelata kunnolla. Tästä tulee kyllä ihan hirveä tästä lattiasta, mutta ei se mitään. Me tarvitaan lisää puuta. Otetaan tästä, vaikka mä en haluaisi ehkä rikkoa näitä mun kodin ulkopuolisia puita, kun näyttää niin hienolta tässä mukavalta, mutta nyt otetaan siitä muutama pala.
Ja otetaan tästä, tää on aika ruman näköinen tää kaatunut puu. Tää ei käy millään tavalla edes järkeä, että tää tuossa veden päälläkin on niinku tolleen puoliksi ilmassa. Sitten craftetään niitä lankkuja. Tehdään meille lattia loppuun. Näin. Yes. Oho, se meni väärään kohtaan. Otetaan tuolta rautaa. Voitaisiin tehdä muuten nyt jo varalta uusi kilpi. Ja 2 arkkua meidän tavaroille. Jotta saadaan tätä ylimääräistä roskaa täältä inventorista pois. Sitä on näköjään kertynyt ihan älyttömästi krääsää tänne. Nyt ei ole mitään väliä, että missä järjestyksessä ne tuolla on. Mutta laitetaan krääset tonne. Tiesittekö muuten, että ette tienneet tämmöistä temppua? Eli itse asiassa ei tarvitse crafting tableja tähän, mutta tälleen näin, niin saadaan yksi ehjempi bovi, niin saadaan pikkasen tilaa tonne inventoriin. Lisää tuolla kikalla. Jätetään toi nyt tohon. Sitten voitaisiin ovet laittaa tonne ja bone mealit ja nuolet ja ruuat tohon ja toi nyt vielä sitten kypsentymään tonne. Voitaisiin muuten itse asiassa kokeilla tehdä nuotio meille tohon pihalle. Siihen tarvitaan 1 hiili ja 3 lankkua. Katsotaan, otetaan vaikka tossa toi puu. Joo. Noin. Jätetään ne lehdet tonne. Ne tippuu sitten kyllä itekseen sitten pois ja viiää. Joo. Elikkä nuotio. Tosiaan nuotio on siitä hyvä, että se siinä pystyy paistamaan 4 ruokaa saman aikaan ja se on loputon hiilen lähde periaatteessa, eli siinä on niin kuin loputon tuli ja näin. Sitten kannattaa semmoinen pro-tippi, että kun teette nuotion, niin laittakaa siihen päälle läpi. Niin te ette pysty kävellä sinne nuotion, mutta pystytte silti laittaa edelleen ruokaa siihen ja ottaa ne ruoat, kun ne on valmiita. Joo. Tosiaan siinä pystyy vaikka 4 erilaista pihviä paistaa saman aikaan tai 4 eristä ruokaa ylipäätänsä pystyy paistamaan saman aikaan. Ja se on tosi kätevä mun mielestä, kun uunissa pystyy niin kuin yhtä ruokaa, eli vaikka näitä possunlihaa, niin pystyy vaan sitä niin kuin possunlihaa paistaa saman aikaan sitten. Okei. Tämä jakso varmaan on nyt sitten tässä. Kiitos kun katsoitte. Tilaa kanava, jos kiinnostaa ja haluatte nähdä lisää näitä mun videoita. Mä yritän julkaista 2 kertaa viikossa videon maanantaina ja perjantaina. Ja kommentoi, tykkää, tilaa. Se olisi moi.